Tänään minä, Marja Buuman, selitän mitoosin ja meijoosin eroavaisuudet. Eli molemmat on solun jakautumista, mutta ne on vähän eri tavalla. Mitoosissa solun jakautuminen tapahtuu niin, että emosolusta tulee 2 tytärsolua. Eli mitoosi tarkoittaa siis, että tuma jakautuu. Eli kaikki tieto sieltä emosolusta tulee aivan samana niihin 2 tytärsoluun. Eli mitoosia tapahtuu siis esimerkiksi kun alkio kehittyy tai sitten kun ihminen kasvaa, niin silloin mitoosia syntyy. Ja totta kai sitten kaikissa soluissa mitoosia ei tapahdu enää. Esimerkiksi lihassa ei mitoosia välttämättä tapahdu. Sitten meijoosi. Se on taas sitä, että tumallinen solu jakautuu niin, että sen kromosomiluku puolittuu. Elikkä meijoosia voi tapahtua vain sukusoluissa. Ja koska sukusoluissa on N23, eli on haploideja soluja, eli haploidit on just niitä, että niillä ei ole sitä kromosomiparia, niin sitten kun meillä on 23 ja 23 ja sitten ne yhdistyy, niin sitten tulee se ihmisen solussa oleva 46 kromosomiparia ja ne on sitten niitä diploideja. Yes. Sitten muuten, miten nämä jakautumiset toimii, niin mitoosissa on siis vaan ihan, niin kuin kerroin, jakautuminen tapahtuu, että siinä on se alkuvaihe, keskivaihe ja jälkivaihe, mutta meijoosissa se on vähän monimutkaisempi. Eli meijoosissa on ensin vähentymisvaihe, missä se kromosomiluku siis puolittuu. Ja vähentymisvaiheessa sitten aina syntyy näin 2 uutta. Ja sitten vähentymisvaiheen jälkeen on tasausvaihe. Ja siinä näistä 2 ne vielä tuplaantuu, eli siinä tulee niin kuin 4 uutta solua tulee aina meijoosissa ja mitoosissa vain 2. Joo. Ja sitten voisin vielä kertoa siitä, että miten geenien tai niin kun, jos näissä kopioinneissa tapahtuu jotain niin kun muutoksia, niin miten ne näkyy. Eli mitoosissa, kun tapahtuu se solun jakautuminen, niin siinä on totta kai aina DNA. Mä nyt piirrän sen DNA näin. Joo. Niin DNAsta, kun se leikataan näin 2 ja sitten molempiin DNAn osiin niin sanotusti lisätään semmoiset uudet osat, niin siellä totta kai voi kopioinnissa tapahtua virheitä. Ja yleensä tässä mitoosissa, kun tulee niitä virheitä sinne, niin se on evolutiivisesti hyvä asia, koska silloin muutenhan ne mitoosin seurauksena, kun emosolut niin kun kopioituu täysin samanlaiseksi tytärsoluiksi ilman niitä muutoksia siellä, niin lajit eivät välttämättä niin kun selviäisi esim. Ilmastonmuutoksen seurauksena, kun syntyy kaikkea erilaisia elinympäristöjä, elinympäristöt muuttuu, niin se on mitoosissa ihan hyvä. Meijoosissa taas, jos syntyy virheitä, eli kromosomiluku vaikka tuplaantuu tai vähemöityy, tai sitten tulee vaikka autopolyploideja tai allopolyploideja kromosomistoja, niin silloin se saattaa olla huono asia. Eli silloin, jos on esimerkiksi 21. kromosomipari, niin jos siellä on ekstra, niin silloin voi tulla esimerkiksi Downin syndrooma. Joo. Mutta toki keho pystyy aika hyvin korjaamaan näitä, että niin kun ei tulisi tämmöisiä virheitä, mitä välillä sattuu, niin silloin voi tulla sitten tämmöisiä kehityshäiriöitä tai joku asia.